Okei, tervetuloa osa 8. Terve Raatokainen. Terve. Moi, sit mennään. Chase tulee uudestaan, pahoittelut siitä. Rot in hell, asshole. Ei tullutkaan. Ei tullutkaan. Se jatkukin suoraan siitä, mihin bugitti viimeksi. Ei ihan vielä. Kyllä meillä tulee nyt pikkunen Chase tässä vielä, koska No niin, se nousee sieltä. Katsoja tykkää, kun toistetaan. Kyllä, uudestaan. Mihin mä tipuin? Niin kuin Teletappi sanoo. Miksi mä tipuin jonnekin? Mitä sä teet siellä? Mulla on aivan uudet bileet täällä. Siis mä teen tän saman, mikä oli äsken edellisen jakson lopussa. Eli me mennään tonne labyrinttiin ja mun pitää täällä nyt piiloutua sillä Dumetilta, mutta tää nyt oli aika helppo. Tässä pitää vaan sydämen sykkeen tahdissa. Mutta ei se mitään haittaa, se nyt meni sulla ketuiksi. Palataan nyt tää... Ei siis, mulla jatkuu just siitä, mistä piti. Ihan uue kekkeri. Joo, no mulla ei ihan siitä jatkunut, mutta ei se mitään. Vai jauhetaanko siitä, mistä tää jatkuu vielä vähän aikaa? No niin, tarkkana nyt hiljaa. I am focused as fuck. I am ordering a lautta, patitsi Otterki. Ocean, kohta ilmestyy joku ikkunan taa. Ei kun se on lighthouse, lighthouse. Is it a lighthouse? Yeah. Oh, there, mate. You can see the light of the lighthouse. Äläpäs tapata nyt ketään siellä kuulen, niin mä hoidan vielä. I got lucky. The light is inside. Loot goblinit tohon vielä. Oh yeah, escape the maze. That's amazing. Jotkut saisi vielä Rocky 3, ei kun 4, highlight reel musiikki soundtrackin tähän taustalle, niin kuule. Just noin. Voi mennä siksi sä tätä Way of the Tiger. Burning Heart on meikän lemppari. Se on todella hyvä biisi, todella hyvä. In a burning heart. Kävikö hyvin? En säikättänyt yhtään. Tuolla on kaksi mannekiinia halimassa tuolla tommosessa karussa sellissä. Joku vois työntää ne mannekiinit jonnekin todella syvään. Mannequins, I love those, yeah. Mä ostan kotiinkin semmosia. Voisi ostaa kyllä tän jälkeen, ehdottomasti. I'm soon at the Lloyd House, but now I'm not. At the Lloyd House, man, I am in a maze. This is freaking me out. This is not amazing, this maze. Tuli pikku mutka matkaa, mut ei varmasti paha juttu. Ihan tosta pikku parkour peteenä vaan vetelen kuule. Parkour pete. Uh-huh. Ihan kohta on kuule ihan pehiä. Hei, täällä on tommonen tosi herttainen keinuheppa. Tai se on ehkä keinuhylje. Se näyttää hylkeeltä vähän ehkä. Todella pimeetä, ei näe mitään. Keinuhylje. Joo, keinuhylje. Vaan, ihan just näin. This is super creepy. This is super creepy, you know. This is very, yes, very, very super creepy. Koska mä olen amazing maze. Zissä, niin listen, mä... there's something I noticed about Jumet. What? Okay, listen. When I was a kid, I didn't know. Tämä medianomi on kyllä yksi saatana sohlaaja. They called it selectively mute. Like I could. Miksi tää ei osaa hypätä tuosta? And what is that kuulostaa kuin medianomi hyppää. One of the things they said about it, the psychologists, was that I was hiding. Ei jumalauta, että laitan sinne takaisin teidän ja lukekaan. Kyllä. That's the same as Dumet. Same reason he wears a mask. Oh no. No, it's more than. Tuo arvaa, onko mä tämmössä fucking tasohyppelyhässäkset. He doesn't even know who he is. Joo, se syö miestä rotallailla. Täällä on päättömiä ja päällisiä mannekiineja. Ja Kate vaan höpöttää, ole hiljaa. Nyt mä menen tänne super creepy karuselli. Tää ei oo yhtään kuumottavaa.
kuumottavaa. Olen aivan paniikissa. Miksi mun pitää vielä semmoista katsella täällä kaiken muun hyvän lisäksi? Mikä se oli? Kuollu Jänö Jussukka. Jänö Jussukka pussukka. Joo, mennään tänne. Tää ei oo yhtään ahdistavaa. Mä vihaan tätä. Mulla ei oo mitään muuta kuin fucking pomppimista tällä hetkellä. Miksi? Miksi tämä peli haluaa, että tehdään tämmöstä sontaa? Tää ei oo terveisin sontaa. Vineraatikainen. Hei, konapappa Raatokainen täällä, niin mulle ei oo tylsää, voin kertoa. Vittu, miten mä oon aina tämmössä tilanteissa? Siis tää on Mikä se on? Tämähän on hieno. Tää on hieno. Nyt mä sain tämmösen ihmeen aseen käteen, mikä se on? Relationship updated. Power up the control box. Okei, mä sain tosi hienoa. Mä oon jumissa. Sain pääkytkimen. Onks se taas jumissa? Mä en pääse tältä saatana yhtään mihinkään. Tumula menee hermo tähän. Tässä on tämmönen kielikin, mistä vois aivan hyvin hypätä yli. Tää ukko ei suostu niin tekemään. Ja tuolla olisi reitti, mistä mennään eteenpäin. Mä en katso takaisin tätä satanan kuollutta jänistä, koska se on ainut asia, mitä mä pystyn tekemään, tai mitä tää fucking medianomi osaa tehdä. Voisit pitänyt sen kameran mukaan, jos voisi olla jotain tekemistä. No niin, nyt alko selvitä. Nyt alko selvitä. Yes. Jos tähän on joku idiotti ratkaisu, mitä mä en tajua. Miksi Kate seisoo vaan täällä? Miksi ei Kate tee mitään? Paina nyt se viereinenkin, noi. Jes, hyvä. Ei, nyt toi kammottava karuselli rupes pyörimään ja... Ei. Nyt se pyörii vielä lujempaa. Hei, mutta kiva! Aha. Tiedätkö mikä on kiva? No nyt tuli verikoira perään yhtäkkiä. Tiedätkö, mistä vitusta se tuli tuohon? Anteeksi. Tiedätkö mikä on kiva? Tuon karusellin alta aukesi tommonen maanalainen luukku. Totta kai nyt me... Ai vittu, toi on kuumottavaa oikeesti. Siis ootinko mä koko ajan, että sä triggeröit siellä jotain? Todennäköisesti joo, kyllä. Oi jumalauta. Tu laittais ees niinku joku loading ruudun, että waiting for fucking other player. Sen sijaan jättää tonne fucking tekee parasta, mitä tää peli osaa tehdä. Eli tasohyppelyä. Ja se ei tuu se Kate tänne mun kanssa. Siis vittu, tää on ihan naurettavaa. Come on! Ja se Dumetko ei oo enää siellä, eli se voi hyvin olla täällä nyt. Tiedätkö mikä on vielä ärsyttävämpää nyt tässä? No? Mä kuulen koko ajan, kun joku kello tikittää ja mua ärsyttää se ihan todella helvetisti. Mä menen pakastimeen piiloon. Koska that's what medianomies do. 23. Täällä aukee joku ovi, tänne on tulossa joku. Dume on täällä. Dume is right here. Meikä on pakastimessa piilossa. Hei, mä mennään vielä syvemmälle tonne. Hyvä idea. Joo, hyvä eri. Ei sulla ole mitään hätää, että taitaa niskaa siellä nyt kaatumalla mihinkään. Meikällä on tää murhaajamies täällä. Mistä mä tiedän, onko täällä paikassa joku toinen Dume tai joku muu perkeleen? Nyt annat minun kyllä nauttia Dumeesta ihan keskenäni niin perkele. Täällä on varmaan joku toinen Dume. Se on täällä mun perässä. Toltako mä kuulostan? Intro kuin mulle. Perkele. Eikö ollut? Oliko hyvä imitaat? Perkele, kun yrittää vielä murhaajankin minulta, saatana. Oli se Kate. Oho.
Nyt on lähtenyt kyllä kiroilumittari raatukaisellekin jyrkkään. Joo, mun täytyy myös vähän välttää, se kuulostaa tosi järsyttävältä. No minkäs teet, kun on tämmöstä? Puhuttiin niistä dumeista, niin mulla on täällä 8. Mä veikkaan, että ne ei oo ihan niin oushit. 8, sori. Quick time mulla event. Hengitä pakastimessa, hengitä pakastimessa. Mulla on vaan niitä 5. Toi räpäytti. Toi räpäytti toi yksi. Run! Se ei löytänyt mua. Mä oon edelleen pakastimessa. Dume is. Kate vaan seisoo tossa. Hei, mua haittaa yhtä. Täällä on vähän dumeeta, mutta ei mua kiinnosta. Tää musiikki on todella kuumottavaa. Tää on todella, tässä tapahtuu kohta jotain ihan hirveetä. Mitä hirveetä siellä voi tapahtua, ellet sä kompastu johonkin kynnykseen? Pitääks mennä examainaan näitä dumetteja? En tiedä, mä alan lanittaa nyt. Hei, näitä on 2, 4, 6, 7 dumettia. Hei, mä näen nyt tuli katsiin, nyt tuli katsiin. Mä näen ne tältä. Joo, ja yksi niistä lähti liikkeelle, mä arvasin. Run! Motherfucker. Motherfucking motherfuck. Mä arvasin. Mut se dumeet ei oo täällä. Ei kun hetki. Hurry up! Mitä tää tekee tää Kate? Täällä roikkuu vaan jotain tylsiä ruumissäkkejä katossa. Ketä ei kiinnostaa? Miten toi ovi painaa? Voi painaa 1 000 000 kiloa. Vetäkää se kiinni nyt. No niin hyvä. Menihän se kiinni. Barricade. Barricade. Parrikoi se ovi. Noin hyvä. Rohkeus mittarini kasvoi. Olen rohkea. Minä olen parkour teivittu edelleen. Run, climb, run, kiipeä. Nyt taisi lähteä Eriniltä nirri. Olisi pitänyt juosta. Mä arvasin. Kohta näpytetään taas. Lää tapata ketään nyt. No. Tää on nyt välillä helppo sanoa, hei. No niin, nyt siellä on kirves selässä. Kohta on. Kohta on kirves selässä. Selkään nyt. No, ei tullut selkään, kun tuli rintaan. Rinta on kirves. Tuo miten tylsiä tapa, eikö voi saada kuolla edes tyyliläin. Tuohon olkavarteen, vähän niinku pumpun kohdalle. Aaron. No ei sen tapaa. Oh, nyt se pilkkoo sen tossa. Tuossa me kuollaan vaan johonkin teräaseisiin niinku vuorotellen. Pistäkää nyt joku niinku dynamiitti hanuriin tai jotain vastaan. Jotain semmoista vähän vinoa. Oho! No nyt lähtee Kateiltä nirri. Come on! Tuke. Please don't do this! Oho! Mä oon pahoillani katsojat, mutta tässä olisi Raatokaisen pitänyt nyt pelata kyllä tää, et mä en niinku mulle ei. Kyllä tää on joku kohtalo iva, et mäkä pelataan Fate-medianomien kanssa kohta keskellä. Ei, sä et voinu siellä. I'm so close to the lighthouse. Vittu kun mä osaa sanoa sitä yhtään, niinku sä sanot sen. Lighthouse. Just. Oi, it's a lighthouse, oi there, my day. Toi on toi, Kate on nyt niin kuin elossa vielä, mut Erini, mä tein virheen. Meidän olisi pitänyt vaan juosta, niin Erin olisi hengissä, mutta näistä valinnoista ei voi tietää etukäteen. Näin se menee. Vedän niin se Jamiekin juos lähti. Oli vaihtoehto juosta tai bluffata. Mäkä bluffasin ja jäin seisomaan paikalleni, koska silleen me bluffataan jengiä tässä maailmassa. Get away from Dume, explore the forest. No mikäpä siinä? Ei muuta kuin synkkää metsää, just näin. Let's get that light on! Let's get Oli. That spotted starts to dead. Ja tässä on just tietysti, tiedätkö se, että sä astut yhden satana väärin, niin escape the Dume. Oi, there's kuule a little cabin over there. Voitko nousta ylös ja juosta? Kiitos sulle. Mä laitan lighthouseen kuule valon päälle, niin ei varmaan dumeet tiedä missä ollaan. No niin, Simisanga, ala mennä. Siis tällä vauhdilla ei paeta kyllä ei ketään. Vauvakin saa kiinni, jos näin lujaa mennään karkuun. Ymmärsitkö? Joo, mä katsoin jotain todistusaineistoa. Mut hei, meillä väki vähenee, pidot paranee niin sanotusti. End of day.
Juu. No niin, mikähän Murder Dollhouse tää nyt on? Tää on varmaan joku mannekiinien taukohuone. Mä en tietenkään pääse edes sinne. Meikä löyti kuule muuan käyntikortin, jossa lukee, et Grantham Dumé Artist. Grantham Dumé. Grantham. Eiks mä nyt pääse tonne taloon mistään? Yes. Löysin avaimen. Niin minäkin löysin avaimen. Hienoa. Shed. Vaja. Oh yeah. Mulla on tommonen koho tossa kiinni, jossa on Botskin kuva. Onks toi hyvä, että tosta näkyy käsi tosta overrausta? Looks like there might be another boat on the island. Oh, tältä kuuluu innoittavia ääniä. Tää on tietysti liian jännittävä. Tää on liian jännittävää nyt. Mulla ei vati pysy kasassa. Pidään vatis kasassa nyt, vaikka kaksin käsin pidät kiinni siitä. Nyt kuulemma ollaan ihan kohta. Ratkaisun avaimet ovat käsillä. Mikä täällä on joku helvetin 100 vuotta vanha kirje, tolleen nopeasti kuin hyvällä matiikalla laskee. Tää ei oo kyllä mannekiin. Tää on ihminen. Silloin käsin. You have a son! Intro. You have a son. I gave birth a few weeks ago. Älä nyt. Ihan vaan tämmöstä väliajan informaatiota. Kiitti. Kaiken muun keskellä. Tiedätään nyt sen kissi. Onko tässä mitään tässä ruumiissa, mitä mä saisin? Ei. Jos täällä on vaihtoehtona löytää, että sitä matkalta joku kättä pidempi, jolla lopulta selviittäisi hengissä, niin en ala. Siis mikä ton vajan idea oli? En todella tiedä. No mikä oli idea siinä, että mä juoksin äsken 10 minuuttia eestaisi jossain perkeleen vuorilla? Mikä oli idea siinä? Mut jos voisin palata taas arvosteluun, jotain, joka... Niin... I'm at the top of the lighthouse. Toku en osaa. Yritän silti. Oh, you're top of the lighthouse. I see. En tiedä, miksi mä tulin tänne. Power up the lighthouse. Ihan niin kuin me ei olisi tietty jo tänne lähtiessä, että täällä ei ole mitään fucking virtaa päällä. No way. Yes way. No way, Jose. Mä en tiedä, kulutinko mä nyt tuo vajalla liikaa aikaa. Kämmääks mä tämän? Don't look down, don't look down, don't look down, don't look down. Yes, just noin. Sä tiedät, miten hyvää mä oon tämmöisessä tasapainotteluhommissa tässä pelissä. Investigate the farmhouse. Mä haluun. Täällä on koira. Aiko mä hypätä alas täällä? Mitä tapahtuu? Miks mä pääsin tänne? Täällä on koira, joka on ihan peloissaan. Se on kiinni kaulapannastaan tommosessa. Tuolissa ja tuolla on dumee. Voi voi. Sain sähköiskun. En tippunut alas ees melkein. En. Älä nyt kun feikki medianomia tekee vähän sähköhommia täällä. Älä nyt tuu yhtään sotkeita. Mä oon täällä koiran kanssa ja täällä on dumee. Mä oon täällä ja mun feikki tutkinnolla ja yritän tehdä sähkötöitä. Kumpiko pelottaa enemmän? Niin. Ei se voi räplätä tuota nyt. Räplää sitä boy. Nyt. Easy boy. Räplää sitä nyt. Sattuko se sopivaan väliin sinne? Sinne päähän tuo kommentti. Hitto, kun se ei osaa nyt tehdä yhtään mitään. Kai se meni nyt päälle. No kyllä sillä punainen valo palaa asia kunnossa. Siinä sen verran mä tein sähköhommia. Siis mä niin vihaan tota dumeeta. Mä vihaan sitä niin paljon. Se oli laittanut koiran kaulapannastaan kiinni tommoseen tuoliin. Siis miten voi olla noin mulkku? Muuten se ei ole vielä osoittanut mulkkuuden merkkejä tässä. Tuo nyt oli ensimmäinen no, kyllä, varma. Kyllä. Sä et tee koiralle jumalauta. Tu mä sain sähköiskun tuosta napistakin vielä. Tu mä en kestä. Mitä mä tein? Mä hyppään ei alasta. Jumalauta, ei jumalauta. Kato mitä mä tein. Ei, mä tätä mä en hyväksy, hei. Ethän sä tapahtunut ketään, kun mulla on just tämmönen valaistumisen hetki täällä. Ei mä, ei, mä en halua pelata tätä peliä enää. Ei. Nyt jatketaan. Mulla on täällä kerrankin hyvä hetki. Mä oon kärsinyt 20 minuuttia, nyt mulla on se hetki. Riprekku, kepeät mullat.
Ei vittu tää on, ei. Mä en tiedä miksi mä hymyilen, mä en ollenkaan nauti siitä, että sä tapaatit sen koiran. Mä en tapattanut sitä, vaan mä tapoin sen itse. Ai niin, sä ihan itse tapoit sen omilla pikkukätöisilläsi, niinkö? No se nyt kuulostaa jo vähän jyrkälle. Mä en tiedä, pitikö mun lähteä tulta alas, mutta niin mä nyt aion tehdä kuitenkin. Mitä nyt, mä oon takaisin tuolla huipulla? Täh? Mitä nyt tapahtuu? Okei, nyt tuli katsiin. Intruder is Kate. Miksi mä oon takaisin Lighthouse? Mitä? Mitä sulla tapahtuu siellä? Miksi et sä puhu mitään? Mua rupes niin ärsyttään toi, et mä en niinku... Siis ihan oikeesti, ei voi peleissä olla tämmöstä paskaa. Mä näen Katein. Dume on mun selän takana, miksi Dume? Quick time event, fuck, shit, fuck. Lyö sitä puskessa jonnekin just tuolla tavalla. Tää on, this is for you, Rekku. Okei, siis nyt niinku, olisiko cliffhanger? Ei todellakaan ole nyt mikään cliffhanger. Fuck, ja se otti sen kirveen. Voi helvetti. Pelkkiä vääriä valintoja. Ota kirveestä, lyö sitä sillä terällä, mitä sinä teet? Nyt mulla on still-kuva. Lyö sitä sillä kirveellä nyt. Nyt on se hetki, kun täräytät sitä numeata sillä järkyttävän kokoisella kirveellä. Kate, mitä sinä teet? Mene pois! Miksi sinä tulit just silloin siihen? Minä olin lyömässä sitä kirveellä naamaan. Intru. Miksi minä lähdin höpön asuttamaan Katein kanssa, kun minä olisin voinut lyöttää dumeetta kirveellä naamaa? Miksi? Eiku mennään katsoa tätä fucking kuollutta mummoa tänne vittu mieluummin. Wait. Where are the others? Nyt en ala kyllä minä. Vittu tää on sairasta. Tajuatko sinä, mitä tässä tapahtui? Näetkö sinä, mitä tässä tapahtuu? Sen lisäksi, että sinä murhasit koiran, niin minä olin lyömässä sitä dumeata kirveellä. Sitten sä tulit ja mä tunsin jonkun värähyksen haaron välissä, niin okei, okay, Kate! Mä unohdankin täysin, että mä olisin voinut murhata ton motherfuckerin tossa. Lähetään vaan juoksemaan pimeään metsään kahdestaan. Mitä? Mitä? Eis. Onko siinä cliffhanger? 24 minuuttia on mulla. Joo. Sieltä tulee seriffi. Katsotaan seriffi. Katsotaan seriffi. Katsotaan seriffi. Katsotaan seriffi. Katsotaan, kun tää kato, ei mene vasta, ei tuu enää kuin 7 katsiinia tähän perään, niin tää on ihan kohta down. Se on Salim. No se on se. Se on Salim. Se tuo meille lisää pelattavia hahmoja, kun meillä tapettu kaikki edelliset. Tossa edelliset kiitti pääset tilalle. Hands where I can see them, all of you. Tulee joku fucking trigger happy poliisi ampuu. Dumeet on kuolleena siellä. No talking. I said hands where I can. Näetkö sinä? No juu, kyllä minä ymmärsin, että niitä on useampi. Thank God you're here. Mutta siis Dumee, siis ilman maskia. Ei se tiedä, mitä sillä maskin takana. Niin. No one moves. Oh, nyt se laiva sitten tulee, että tää menee. Mä en aio sanoa siitä mitään. We didn't do anything. Hei dude, sun potski on tulessa. Noin! Mä olisin voinut varoittaa sitä veneestä, mutta mä keskityin muuhun asiaan. No ei olisi varmaan auttanut. Kato, ja nyt se vetää kirveellä poliisia päähän, kun me piti lähteä sun kaupoin. Ei jumala. Rip Salim. No!
Ota se ase ja ammu se nyt. Mikä tässä on ongelma? Grab the gun. Just niin. Tää oli sun vaihtoehtos. Mä oon juossut tässä nyt ihan tarpeeksi. Noin. Ja se oli taas väärä valinta. Kaksi kertaa aiemmin mä oon tehnyt joku... Nyt granaatti toi se granaatti sen suun. Nopeesti. Ja kun mä otan sen lähen karkoon. Ai jumalista. Tässä voi mennä niin ristiin nämä valinnat. Koko ajan on väärä, tai sitten se ei vaan oo niinku hyviä. Äsken oli se vaihtoehto, että lähde ovesta tai ota kirves. Mä lähdin ovesta, ei onnistunut. Sitten mä sain sen kirveen, oli lyömässä sitä naamaa, niin sinä tulit ja mun piti lähteä höpöön asuttamaan sen jälkeen. Tumun syke on varmaan 247. Melkein seitsemäs osa sun katselukehdoista on mäkä sykeen. Miksit sä sanoo mitään? Kevennä tätä tunnelmaa nyt joten... Mä en pysty oikeesti. Mä oon niin fucked up siitä koirahommasta. Mä en pysty. Jumalauta. Mitä nyt tapahtuu? Me lähdettiin veneellä sieltä pois. Tää? Näköjään. Olisiko tää voinut tästä päättyä vielä jotenkin muuta? Päättyykö tää tähän? On pelattu tätä ehkä 4 tuntia. We did it. We're gonna make it. No eikä. Sieltä nousee joku valas dume tuolta vedestä, minkä se on kouluttanut ja se syömme. Ja kato. Kato nyt. Kato nyt! Ei oo todellista. Siis come on! No mitä nyt tehdään? Sä ajot keskellä merta karille niinkö? Totta munassa ajot keskellä merta karille. Nyt paina oikein. Tu headshot! Lyö kovempaa sitä. Mä kattelen vaan kun Kate könyilee täällä veneessä. Niin Mark, näytä voimas. Tu oikealla sormella piti näyttää. Tai siis oikealla napilla piti rämpyttää. Mutta onnistuin mielestäni. Vaikkei se siltä näytä, mä oon nähnyt flashbackia tästä kohdasta. Kate, do something. No! Sä huusit no. Sekö oli sun valinta? Niin oli attack tai jump. Oh shit. Oh, no. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Jos olisit nähnyt, ei kovasti meikä rämpyttää jotain nappia. Joo. Nyt, ei, ei, ei. Noin, kun sä kävit lyömässä sitä selkää. Joo, ei kyllä auttanut vähääkään. Mitä nyt? Mä en voi tehdä mitään. Mitä sä teet? Mitä mä sä teet? Mä voin tehdä mitään. Musta ruutu. Mulla tapahtuu kyllä asioita tänään. Ankkurilla sitä. Noin. Mulla tuli latausruutu. Hyvää latausruutua, katsojat. Hienoa latausruutua. Sinne täällä ei tapahdu mitenkään eeppisiä asioita. Ei ole ainakaan Dumeen rinnasta ankkuri läpi ja se ei ole ainakaan hinautumassa meidän perämoottoriin tällä hetkellä. Mä saan sen pauselle. Tämä riittää. Siis todella hyvä peli. Ihan mutta todella buginen. Järkyttävän buginen. Ja sitten toi, että niin kun, oikeasti se tilanne sen koiran kanssa, mä haluan nyt sen käydä läpi, niin se tilanne sen koiran kanssa oli todella ahdistava. Mä en edes nähnyt, mitä sillä Katella oli kädessä. Ja se näytti vaan, että nyt siihen koiran kaulapantaan se tähtäin muuttui punaiseksi. Mä ajattelin, että se päästää siitä irti tai katkaisee sen tai jotain, niin ei. Se löikin sen suoraan sen välineen sen koiran johonkin. Suhteellisen halpamainen temppu. Oli niin kuin... tekijöiltä. Oli. Ja se, että niin kuin mun tarkoitus oli niin kuin päästää se koira vapaaksi. Ja mua niin kuin kyrsii toi ihan helvetisti toi niin kuin eläinten... Tää on niin kuin peliä, mä tiedän, mutta toi eläinten kans pelaaminen näissä kauhupeleissä, se ei vaan niin kuin, ei toimi mulle.
Ja pahoittelut siitä, että joku oli sitä mieltä, että se oli väärä tai oikea ratkaisu. Mun mielestä siinä ei olisi pitänyt olla semmoista koiraa ollenkaan. Kyllä, aivan turha. Ja nythän tässä on käynyt silleen, että tämä jakso kusii sulla, että sä näit lopussa stillikuvaa, ja edellinen jakso kusii mulla, että mä näin lopussa stillikuvaa. Että bugien määrä rupeaa olemaan aika jees. Sitten varsinkin kun lähtökohtaisesti mennään kohtauksiin, jos syke on valmiiksi aika korkealla, niin sydäri ei ole kaukana tässä. Ei, mutta se mihin se nyt se seuraava, tämä on todennäköisesti viimeinen jakso on nyt seuraava. Ja saa nähdä. Saa nähdä, juu ei tiedetä, mutta me pelataan tämä nyt läpi, mutta se, että kyllä niin kuin mulla tiputti tämän pelin arvostusta ja sitä kokonaishyvyyttä niin sanotusti toi koira. Ja sitten ensinnäkin se, että kun sä valkkaat jotain, niin se on lähtökohtaisesti aina paskavalinta. Todella paskoja valintoja, kyllä. Joo, ja et sä voit kuvitella, että kiipee, juoksee, niin aina jotain paskaa tapahtuu. Mä olen todella pettynyt tämän pelin osalta siihen. Mutta läpi tää pelataan, ja tässä kohtaa kiitokset tämän osan seuraamisesta, mukana elämisestä, intrun katsojat, Raatukaisen katsojat. Juuri näin. Me nähdään palataan siinä viimeisessä osassa, ja kun tämä peli on taputeltu, emme palaa tähän enää koskaan, vaan näin keskitymme Callisto-protokollaan. Kiitos. Moi. Exactly. Moi. Moi moi.